Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Noniin, nyt on pienen hiljaiselon jälkeen aika taas uuden Star Wars-elokuvan, kun Lucasfilm julkaisi elokuvan Mandalorialaisesta sekä sitten tämän suojatista Grogusta. Eli nyt arvostelussa Star Wars Mandalorian and Grogu-elokuva, joka tuli juuri ensi-iltaan. Moni kanavan seuraaja tietääkin, että meikäläinen on iso Star Wars-fani, joten pitihän tämäkin leffa heti ensi-illassa käydä katsomassa. Mutta miten tämä leffa sitten toimi? Onko Mandosta elokuvaksi vai olisiko tämän pitänyt olla vain uusi kausi sitä TV-sarjaa? Entä miten tarina toimi tai leffa noin yleensä, niin näihin haetaan vastauksia arvostelussa. Mutta totta kai täytyy mainita, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkua jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näet aina koska tulee uutta sisältöä ja se tietenkin auttaa kanavaa. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta se auttaa todella paljon meikäläistä ja kanavaa, eli iso kiitos kaikille kanavan tilaajille. Jos haluat lisää auttaa Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin video sekä sitten jakson kuvauksiin. Näin voit näyttää, että Leffahullu kanavan jäsen ja kanavan tukija. Ja todella iso kiitos kaikille jäsenille ja kanavan tukijoille. No niin. Eli Star Warsia jälleen kerran elokuvan muodossa. Viime leffasta onkin ehtinyt jo vierähtämään tovi, joten oli mukava taas päästä katsomaan valkokankaille Star Warsia. Joskin oli ehkä vähän outoa käydä katsomassa Star Warsia ensi-illassa, kun katsojia oli se joku 10 ehkä. Siinä, missä sali vetää sen yli 400. Joo, käytiin keskellä päivää katsomassa päivänäytöksessä, mutta mä olen käynyt katsomassa Star Warsia ennenkin ensi-illassa ihan aamu 10 keskellä viikkoa ja silloinkin on ollut sali aivan täynnä. Eli joko ihmiset ei keskellä viikkoa enää päivisin käy leffassa tai sitten ei vaan tämä leffa kiinnosta. No, niin tai näin. Mandalorian leffa. Tämä on varsin hyvä Star Wars-leffa, joka jatkaa siis The Mandalorian sarjasta tuttua menoa. Nyt paljon isommin, näyttävämmin ja tehtynä semmoiseksi noin 2 tunnin ja 15 minuutin leffaksi. Leffassa oli selvästi isompi budjetti, mitä sarjassa on ollut, ja sitä on haluttu selkeästi hyödyntää ja se halutaan todellakin näyttää. Tämä olisi voinut toimia ehkä hyvin sarjassa, mutta tietysti tiettyjä asioita olisi varmasti pitänyt tehdä pienemmin, asioista olisi pitänyt tinkiä, koska ei olisi selvästi voitu käyttää niin isoja tehosteita esimerkiksi. Tämä oli ihan kuin yksi niin kuin kausi olisi tehty vaan puolet pienemmällä kestolla. Eli siis sinänsä se ei haittaa, että oli niin kuin pienempi, tämmöinen vähän päälle 2-tuntinen, koska tämä oli mun mielestä rytmitetty aika hyvin. Eikä liiemmin olisi ehkä tarvinnut mihinkään perehtyä. Esimerkiksi niin kuin, mun mielestä tämä oli kestoltaan aika kompakti. Joo, joitain asioita olisi, niin kuin, jos olisi ollut sarja, niin olisi voitu syventyä tiettyihin asioihin ehkä enemmän, mutta mun mielestä tämä oli rytmitetty aika hyvin. Silti jotenkin Star Wars-leffana tämä tuntuu vähän sellaiselta, miten mä sanoisin, välileffalta. Siis sellaiselta Mandon väliseikkailulta ennen sitä seuraavaa seikkailua. Mä itse ainakin jäin niin kuin janoamaan lisää. Mä olisin myös halunnut ehkä semmoisen isomman seikkailun näillä TV:stä tutuista hahmoilla. Vaikka semmoisen, jos on Mando, Bo-Katania, Ahsokaa, he ottaa mittaa vaikka Thrawnista. Koska siis se olisi ollut kunnon semmoinen niin kuin aihe leffaksi tai jopa ehkä trilogiaksi. Siis Thrawnia ei olla niin kuin pahiksena käytetty vielä tarpeeksi paljon. Ei ainakaan live actionin puolella. No siis voi olla, että Ahsokan kakkoskausi, mikä on tulossa, se korjaa tämän asian ja sitten sen jälkeen voisi tulla ehkä leffa, mikä jatkaa sitten sen sarjan tapahtumiin, mutta mä olisin sellaista vähän niin kuin ehkä ennemmin halunnut. Niin kuin, tämä nyt tuntuu vaan sellaiselta, että yksi Mandon seikkailu,
mikä onkin tehty vain leffamuotoon. Mutta siitä huolimatta, niin mun mielestä tämä oli ihan hyvin toimiva niin kuin leffana semmoisena isona yhtenä Mandon seikkailuna. Ja mainitaan myös tähän väliin, että jos et ole sitä The Mandalorian-sarjaa katsonut tai et ole kokonaan katsonut, niin se ei oikeastaan haittaa, koska tämä toimii aika hyvin itsenäisenä. Tämä voisi sijoittua tarinallisesti periaatteessa mihin väliin vaan, vaikka selvästi sijoittuu sen sarjan 3. kauden jälkeen ja jatkaa niin kuin tarinaa, mutta siinä ei tarvitse tietää ihan kaikkia asioita, koska tämä on ihan selkeästi oma itsenäinen tarinansa. Ja nimensä mukaisesti leffa siis keskittyy Mandon ja Grogun seikkailuihin, ja tämä antaakin itse asiassa enemmän tilaa tälle ihanalle Baby Yoda-hahmolle, eli Grogulle. Ja Grogu taas on ehdottomasti ihan parhaimmillaan. Siis hänellä on ihania tämmöisiä pikkuseikkailuita niin Mandon kanssa kuin yksinkin, ja on sitä suloisuutta, mitä on sarjassakin nähty. Puhutaan sitten vähän tarinasta. Eli Mando työskentelee uudelle tasavallalle ja jahtaa Imperiumin jäänteistä ja entisiä upseereita, jollain sitten on pahat mielessä. Eli hän jahtaa entisiä Imperiumin upseereita. Saadakseen tietoa mystisestä Imperiumin ex-upseerista, jossa ei tiedetä juuri mitään, joutuu hän työskentelemään Hutelle, eli tarkemmin Hut-kaksosille, jotka etsivät veljenpoikansa Rotta the Huttia. Ja jos Mando taas löytää tämän Rotta the Hutin, joka on kadoksissa, niin kertovat Hut-kaksoset sitten tästä Imperiumin upseerista asioista ja hänen olinpaikkaa ja niin poispäin. Tässä on mukana tuttua Star Wars-menoa, varsinkin juuri sitä Bounty Hunter-menoa, josta Mando on tunnettu. Vaikka Mando nyt ei suoranaisesti ehkä olekaan enää palkkionmetsästä, ja niin tekniikka on vanha tuttu, millä tavalla pahiksia kurmotetaan. Ja Hut, rikollissyndikaatin mukaan tulo on myös semmoinen ihana Star Wars-aspekti. Ja nyt me nähdään live actionina muitakin kuin Jabba the Hutt. Jo me nähtiin tuossa Book of Boba Fettissä nämä kaksoset myös vilahtavan, mutta ei niin paljon ole heitä live actionissa käsitelty. Heidät ja Rotta the Hutt nähtiin myös aiemmin esimerkiksi animaation puolella. Tässä on itse paljon muitakin elementtejä juuri animaatioista, koska onhan Dave Filoni tässä mukana tässä leffassa, ja hänhän on kehittänyt näitä Star Wars-animaatiosarjoja vaikka ja kuinka. Tässä leffassa nähdään myös tietenkin isoja taisteluita, kun Mando listii pahiksi, ja hän joutuu jopa tällaiselle gladiaattoriareenalle ja gladiaattoritaisteluihin ja taistelemaan kaikennäköisiä isoja hirviöitä vastaan. Ja onhan mukana myös avaruusaluksilla lentelyä, taistelua, eli sitä kunnon tähtien sotaa. Ja tämä on just sellainen, että näki tietyissä asioissa, että se isompi budjetti on kyllä eduksi. Mukana on myös muita tuttuja palkkion metsästäjiä, varsinkin animaation puolelta tuttu tämä Embo ja hänen lemmikkinsä, jotka tekeekin live action debyytin. Emboa ääni näytteleekin itse Dave Filoni, joka siis on luonut tämän The Mandalorian-sarjan. Hän on kirjoittanut myös tämän leffan, ja Filoni on tietty tunnettu monelle siitä, että hän on luonut näitä Star Wars-animaatiosarjoja, ollut siellä showrunnerina ja miehenä kaiken takana. Ja nykyään hän on Lucasfilmin pomo, tai toinen heistä niin on isosti mukana. Ja Dave Filonin Trapper Wolf-hahmo nähdään myös, eli tämä uuden tasavallan lentäjä. Hauskaa, että Filonilla on tässä enemmänkin rooleja. No puhutaan sitten samalla muista näyttelijöistä ja hahmoista. Eli Pedro Pascal tietenkin on Din Djarin, eli Mandalorian Mando. Yllättäen monihan tänne sanoo Mandoksi. Pedro tekee jälleen kerran taattua laatutyötä, ja onhan hän tutun
hahmon saappaissa ja onnistuu siinä todella hyvin. Jeremy Allen White, tuo The Bear-sarjasta tuttu näyttelijä, on tämä Rota the Hutt, tai hänen äänensä, eli tämä yksi Hutt-rikollissyndikaatin jäsenistä. Sigourney Weaver, tuo Alien-leffoista tuttu näyttelijä, täällä on tässä uuden tasavallan Eversti Ward, se joka antaa Mandolle tehtäviä. Weaver toimii varsin hyvin pienessä roolissa. Steven Blum on mukana. Hän näyttelee Zeppiä, eli Garazeb Aureliosta, eli tuota Star Wars Rebels-animaatiosarjasta tuttua hahmoa. Varsin hauskaa, että hänet tuotiin mukaan tähän isommin. Häntä pikkusen näytettiinkin jo aiemmin live actionin puolella, mutta nyt sitten saatiin vähän enemmän tätä hahmoa mukaan. Ja mukana on myös ohjaaja-legenda Martin Scorsese. Scorsese näyttelee tämmöistä ardenialaista grillikojutyöskentelijää. Tällä hahmolla ei itse asiassa taidettu edes antaa minkäännäköistä nimeä, mutta se tietty on tuttu Star Wars-maailmasta, sillä kaikille hahmoille ei anneta niin kuin leffoissa esimerkiksi nimiä, mutta se nimi tulee jossain kirjassa tai sarjakuvassa tai lelupaketin kyljessä tai Lego-setissä. Jossain annetaan sen nimi. Niin on käynyt monelle pienemmälle Star Wars-hahmolle vuosien saatossa. Johnny Coyne näyttelee Lordi Janua. Hän on tällainen rikollissyndikaatin pomo. Ja koodilla Leffahullu 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Record Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Ja niin kuin mä sanoin, Dave Filoni on kirjoittanut tämän yhdessä Jon Favreun ja Noah Glorin kanssa, ja Jon Favreau on myös ohjannut tämän. Tämä oli kyllä oikeasti hyvä leffa, vaikka ei ehkä Star Warsin parhaimmistoa olekaan, eikä pärjää The Mandalorian-sarjan 2 ensimmäiselle kaudelle. Ehkä 3. kauden kanssa voisi hyvin niin kuin pärjätäkin, mutta kyllä ne 2 ekaa on sen verran kovia, että ei ehkä pärjää. Lavastus, puvustus on
todella toimiva, sitä tuttua Star Wars-laatua. Samoin kaikki ne alienit, mitä on tehty, ne on tehty todella taidolla. On ne sitten praktikaaleja tai digitaalisesti tehtyjä. Ja muutenkin efektit on tässä todella laadukkaita. Leffan kuvasta on sellaista tuttua Star Warsia. Juuri sellaiset Mando-fiilikset, eli käytetään sellaista japanilaisia samurai-leffojen kuvastoa tai western-leffoista tuttuja asioita, ja ne sopii tähän maailmaan todella hienosti, ja kaikki ne isommatkin digiluomukset, digiörkit tai muut on tehty kyllä todella taitavasti. Samoin kaikki ne maailmat näyttää taas kerran todella hienolta. Tässä on paljon uusia planeettoja, tai sitten on tietty vähän myös tuttua planeettaa esimerkiksi The Mandalorian-sarjasta. Musiikeista vastaa The Mandalorian-sarjan tapaan 3 Oscarin säveltäjä, eli Ludwig Göransson. Ja Göransson tietty voitti myös parit emmyt The Mandalorian-sarjan sävellyksistä. Ja Göransson tekee jälleen taattua laatua, vaikka ehkä eniten onkin esillä tämä hänen The Mandalorian teemamusiikki, jota siinä sarjassa kuullaan nyt ehkä hieman uudenlaisilla twisteillä. Elokuva on muutenkin tämmöinen tuttu Star Wars-seikkailuleffa, eli kohtauksesta mennään välillä todella nopeallakin temmolla toiseen ja paikasta toiseen mennään isolla vauhdilla, eikä paljon huilata. Joo, toki pari rauhallisempaa kohtausta on mukana, pikkuisen ehkä tasapainottamassa, muuten semmoinen tyypillinen seikkailuleffa, se tyypillinen Star Wars-leffa, eli vauhtia kyllä piisaa. Ja ehdottomasti elokuvan parasta antia onkin tämän Mandon ja Grokun ihana, lämmin isä-poika-suhde, ja ne kaikki ne hauskat Baby Yoda, Grogu, ei ihan kaikkea ymmärrä, niin hän on siellä aina räpläämässä avaruusalusta tai syömässä ötököitä tai tämmöistä tuttua, mitä on ollutkin. Ja Grogun suhde myös muihin tällaisiin alien-hahmoihin on tosi hellyttävä. Siellä on monia hyviä pikku sellaisia suhteita. Arvosanaksi mä antaisin täällä varmaan sen solid 8/10, tai no sanotaan 8,5/10. Aina pitää sen verran Star Wars-lasit silmillä olla. Meikäläinen on myös sen verran kova Star Wars-fani, että oli pakko ostaa, kun Finkinosta löytyi. Todella tyylikäs Mandalorian Grogu, tämmönen juomamuki, missä on Mando ja Grokua. Näitä oli varmaan, en tiedä, ainakin 5-6 erilaista, missä tämä yläosa siis eri. Ja sitten oli pakko myöskin Grogu popcorn-astia. Tää on ihan saakelin hieno ja ihana. Siis tää jotenkin sopii siihen. Grogu aina syö niitä ötökeitä ja muita herkkuja, niin sitten kyylää sun popcornien perään, niin ai ettien että. Siinä on sitten myös tuttu tää Mandalorian logo hiukan tällaisella kohokuviolla ja toisella puolella sitten tämä toinen Mandalorian tuttu logo. Sitten vielä tämä leffan teksti, The Star Wars, The Mandalorian and Grogu tällaisella kohopainatuksella on kyllä todella nätti. Ja oikeasti mun oli ihan pakko ostaa. Tämä setti maksoi yli joku 40, mutta hei, tää oli niin nätti, että mulla oli pakko saada. Mua harmittaa muutenkin, että siis Finkino myy todella paljon näitä erikois popcorn-astioita. Ne on siis tosi nättejä. Se ei ole se ongelma, vaan se, että jos mä ostan ne kaiken, niin tulee tosi kalliiksi. Ja mä en tiedä, mihin mä ne saan tänne leffahuoneeseen, mikä on jo ihan täynnä muutenkin. Ei täällä ole hyllyjen päällä edes tilaa, kun on täynnä leffoja. En mä tiedä, mihin mä ne saan, mutta tämä vaan oli niin ihana. Tää on ihan hiton iso myöskin. Tää on varmaan semmonen melkein life size Grogun kokonen. Niin tosi hauskaa, että se on tuossa popcorn-astian kyljessä. Ja kyllä mä nyt tiedän, tämä menee ihan ehdottomasti ykkös popcorn-astiaksi. Tää on vaan niin ihastuttava, miten tää Grogu siinä kyylää niiden sun poppareiden perään. Noin, mutta tällä kertaa oli tällainen arvostelu Star Wars Mandalorian Grogu-leffasta. Laita kommentteja, oletko sä nähnyt tämän leffan? Tai onko sä mennä tämän katsomaan? Mitä mieltä oot tästä, jos oot jo nähnyt? Mistä sä haluaisit nähdä seuraavaksi Star Wars-leffaa? Onko tämä semmoinen leffa,
kiinnostaako sua ylipäätään mennä tää katsomaan? Tai onko sä katsellut Mandalorian TV-sarjaa, mitä sä oot mieltä siitä? Odotatko sä jotain uutta Star Wars-leffaa tai sarjaa? Tai mikä on sun fiilis Star Warsin suhteen tällä hetkellä? Tiedän, että moni on vähän kyllästynyt tällä hetkellä Star Warsiin, eikä välttämättä ole sellainen. Ja mun on vähän pelko, että miten tämä uusi leffa mahtaa menestyä teattereissa, mutta mä ainakin itse tykkäsin ja mä ehdottomasti suosittelen, että kannattaa mennä katsomaan tää ihan teattereihin. On tää kuitenkin semmonen, siis Mandalorian sarja on todella hyvä, niin onhan se nättiä nähdä se oikein niin kuin isolta kankaalta ja tehtynä niin kuin oikein leffateatterileffaksi, niin oli aika jees kokemus. Muista ottaa myös Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!